Heipä hei, tässä Sinisieppi, tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle. Tänään ajattelin kuvata videon aiheesta, miksi oli elämäni paras päätös ottaa lopputili, ja vähänkin laajemmin käsitellä niitä elämän risteyskohtia. Monikin voi olla tällaisessa vallitsevassa maailmantilanteessa, mikä tälläkin hetkellä on, niin saapunut elämässään eräänlaiseen risteyskohtaan, jossa olisi pakko saada jostakin rohkeutta tehdä niitä tärkeitä päätöksiä. Ehkä saatat olla jumissa jossakin sellaisessa työpaikassa, jossa et ollenkaan haluaisi olla ja mieli miettii koko ajan, että miten mä pääsen ulos tästä tilanteesta. Voit olla myös ehkä jumissa jossakin parisuhteessa, joka on onneton tai jokin muu tällainen tilanne, kenties olet kouluttautumassa, opiskelemassa ja sitten se oppilaitos ei tunnukaan omalta ja sulla voi olla sielussa sellainen kutsumus, jokin pieni ääni, joka siellä sanoo, että sun pitäisi olla tällä hetkellä tekemässä jotakin aivan muuta ja yksi tärkeä avain, jonka avulla sinä voit tarkistaa, että seuraatko nyt sitä sydämen ääntäsi, oletko sinä oikealla polulla ja teetkö sitä, mitä sun kuuluisi tällä hetkellä tehdä, on se, että toteutatko sinä näissä nykyisissä olosuhteissa sitä sun intohimoa, seuraatko sitä sun luonnollista kiinnostustasi, onko se mitä sinä olet tekemässä, niin palkitsevaa muullakin tavalla kuin pelkästään rahapussin muodossa tai jotenkin muuten, että onko se sun työ esimerkiksi sellaista, että sinä menisit sinne muistakin syistä kuin pelkästään sen tilipussin toivossa tai opiskeletko sinä siihen nykyiseen ammattiin sen takia, että sinä todella haluat tehdä sitä vai oletko kenties ympäristön kehotuksesta, ohjeista, neuvoista johtuen sitten hakeutunut sinne, missä sinä olet. Ja nythän me näemme myöskin tämmöisen vahvan kahtia jakautumisen tässä meidän maailmassa. Ja monella intuitio sanoisi, että ei halua määrättyjä asioita tehdä, ei halua alistua määrättyihin sääntöihin, pakotteisiin, mutta kuitenkaan ei uskalla seurata sitä omaa intuitiota ja sydämen ääntä. Niin jos sinä olet tällaisessa tilanteessa, mä haluan kannustaa sinua, antaa rohkeutta tällaisen näennäisen turvallisuuden vuoksi, jos toimii omaa itseään vastaan, on kuuntelematta sitä omaa sydämen ääntä intuitiota, niin se johtaa väistämättä turvattomuuteen myöskin jatkossa. Joten ei kannata mennä tekemään mitään sellaisia päätöksiä, jotka ei tunnu itsestä hyvältä. Ja joskus tarvitaan myöskin sitä rohkaisua, pientä tuuppausta eteenpäin, että uskaltaisi tehdä niitä elämän tärkeitä päätöksiä. Esimerkiksi ottaa sen lopputiliin tai avioeron. Ja kun ajattelen omaa menneisyyttä, historiaa taaksepäin, niin mä oon useankin otteeseen tosiaan ottanut sen lopputilin, irtisanoutunut ympäristön painostuksesta huolimatta ja läheisten neuvoista huolimatta on päättänyt kuunnella sitä omaa sydäntä ja ottaa sen riskin ja myöskin mennä niitä pelkoja päin. Ja on joutunut tämän päätöksen tekemään useaan otteeseen. Olen lopettanut koulutuksen, olen irtisanoutunut työstä, olen ottanut avioeron ja nämä on kaikki olleet niitä elämäni parhaita päätöksiä, koska olen laittanut näinä hetkinä sen oman
hyvinvoinnin, oman sydämen äänen, oman kutsumuksen, eli minut itseni etusijalle elämässä. Ja lähtenyt sen jälkeen ihan kuulostelemaan, mitä minä oikeasti haluan tehdä. Se johtaa uhriutumiseen ja onnettomuuteen olla kuuntelematta itseään ja mennä sen sijaan ulkoisen ohjeistuksen mukaisesti, tehdä niin kuin muut sanovat. Ja tosiaan, kun olen sitten lähtenyt tätä omaa sielun tehtävää viemään eteenpäin, niin joutunut kohtaamaan myöskin tässä monenlaisia pelkoja, epäilyksiä, epävarmuutta. Tämä uusi maailma tarvitsee luovia visionäärejä. Tarvitaan uudenlaisia toimintatapoja, uudenlaisia yrityksiä, uudenlainen rahajärjestelmä ja monenlaisia uudistuksia. Meidän tulisi aktiivisesti osallistua tämän uuden maailman luomiseen ja samalla kieltäytyä sitten enää antamasta energiaa ja tukea sellaisille systeemeille, organisaatioille ja asioille, jotka ovat aikansa eläneet. Tällaiset vanhat pelkoon perustuvat ja hallintaan, kontrollointiin perustuvat järjestelmät ovat tulleet tänä päivänä tiensä päähän ja nämä systeemit tulevat väistämättä jossakin vaiheessa sitten romahtamaan. Ne pysyvät elossa ainoastaan sen takia, että ne ruokitaan, annetaan niille energiaa. Joten on hyvä tiedostaa se, että meistä jokainen voi vaikuttaa siihen, mitä tulevassa tapahtuu, olemalla antamatta enää energiaa ja tukea näille vanhoille järjestelmille ja olemalla sen sijaan luomassa uudenlaisia järjestelmiä. Yksi keino, miten tämän voisi vaikka toteuttaa, olisi se, että lakkaisi tekemästä sellaista työtä, josta ei tykkää, ja alkaisi rakentaa sen sijaan uudenlaista työtä itselle. Ja tässä yhteydessä puhun erityisesti niille katsojille, joilla kutsuu se oma sielun tehtävä. Kenties haaveilet omasta yrityksestä, valotyöstä, henkisestä työstä. Haluaisit auttaa, palvella, olla luomassa jotakin uudenlaista. Haluaisit ehkä toteuttaa itseäsi jollakin tavalla luovemmin kuin tällä hetkellä. Tai kenties olet jo yrittäjänä tässä hyvinvointialalla, mutta haluaisit tietää, miten olisi mahdollista menestyä, saada enempi asiakkaita, tulla toimeen, manifestoida vaurautta. Mä tiedän, mitä kaikkia kompastuskiviä tähän polkuun liittyy. Mä tiedän, mitä se on se oman sisäisen vastustajan mielen kanssa painiskelu. Ja on löytänyt ne työkalut, joiden avulla on mahdollista voittaa sitten kaikki tällaiset esteet ja siirtyä elämään puhtaassa luottamuksen tilassa. Kun me otetaan tämmöisiä rohkeita toiminnan askelia, esimerkiksi irtisanoututaan tai lähdetään huonosta parisuhteesta, niin
Me joudutaan kohtaamaan se pelko, entä jos en onnistukaan sitten tulevassa, entä jos en löydä uutta työtä tai onnistu liiketoiminnassani tai löydä uutta parisuhdetta, kaiken näköisiä pelkoja voi nousta, mutta tärkeintä on se, että sä uskot ja luotat siihen, että maailmankaikkeus kannattelee sinua, tuo sinulle kaikki ne resurssit, työkalut, kaiken tarvittavan. Uusi suunta löytyy aina, tuki löytyy aina, asiat järjestyvät aina silloin, kun sä luotat siihen sun sydämen ääneen. Meille tuodaan kaikki ne apuvälineet, kaikki se johdatus, kaikki se tuki. Ja yksi tällainen tuki, mitä minä voin tarjota, on nyt sitten tällainen ihan ilmainen tapahtuma tulevana sunnuntaina 28.11. pidän tällaisen sielusta vaurauteen tapahtuman Zoomissa, joka on täysin ilmainen. Sä oot sinne lämpimästi tervetullut, jos sua kiinnostaa oravan pyörästä irrottautuminen, hyvinvointi, valotyö ja niin edelleen. Niin tuu mukaan, mä laitan ilmoittautumislinkin tuohon alalaatikkoon. Täytä tiedot lomakkeella, niin saat vastausviestissä sitten linkin, josta pääset osallistumaan tuohon sunnuntain tapahtumaan verkossa. Ja nauhoitan tämän tapahtumaan, joten jos et pääse reaaliajassa mukaan, niin voit katsoa tallenteen muodossa tämän lähetyksen. Mä tuun siinä kertomaan yksityiskohtaisemmin niitä toiminnan askelia, mitä voit ottaa, jos haaveilet elämän muutoksesta, erityisesti työelämäsi alueella. Ja sen lisäksi mä kerron tästä alkavasta koulutuksesta sielusta vaurauteen verkkokurssista, joka on erityinen yrittäjäkurssi henkisen polun kulkijoita varten rakennettu, ja jaan myös siinä sitten aikaisempien opiskelijoiden kokemuksia, palautteita tuosta koulutuksesta. Aika on nyt. Jos sä haluat tehdä elämän muutoksen, niin nyt siihen on täydellinen aika. Maailmankaikkeus tukee kaikkia niitä rohkeita ihmisiä, jotka uskaltavat seurata sitä sydämen ääntä. Hei hei!